Okei. Hei kaikki, MC Boy 75, 94. Tai sanoisin toi Minecraft Matrix Sequisition. Sulla on vaikea sanoa se oikea nimi. Siihen kyllä tottuu. Ja on vielä ilmoitus, että mä muutin toiselle kanavalle, koska käytin yhtä palvelua, jonka nimi oli joku Subscriber Train. Sitten mä näin videon, että älä luota siihen, niin sitten mä heti tiesin, että niin ehkä siitä voi kaikkea. Ja mä sitten halusin vain miettiä, että tekisin uuden kanavan, jossa jatkaisin mun originaalia introa. Ja tässä näetkin, olen vaihtanut mun skinia näksää. Ja on vielä tärkeä asia, kaikilla subscriberilla on niin anteeksi, että on sulkenut mun toisen tilini, vaikka se on vielä päällä, mutta en enää käy sitä. Ja vielä mun sydämestä anteeksi kaikille subscriberille. Elikkä se oli Rest in Peace, MC Boy. Mutta nyt tulee tilalle Minecraft Matrixin omat videot. Se olisi sitten mukavaa, sitten saat nähdä uusia videoita eri kanavalta, joka on tehnyt se MC Boy. Ja mä oon oikeesti MC Boy. Äänestä teidät. Jos te ette luule, että mä oon oikeesti MC Boy, niin kysy vaikka muuta. Laita kommenttiin. Kiitos kun katsoitte. Tää oli vain mun ensimmäinen video, vain pikkutiedote. Ja tällä kertaa on tulossa videoita. Videoita ehkä tulee ilman introa, koska mun videoeditor ehkä ottaa pois äänen näistä bandikameista, mutta ehkä mä korjaan sen jotenkin. Jos tulee mun uusi intro, niin en oo enää varma käytäkseni tätä tai en. Ja kiitos kuitenkin kun katsoitte. Ja muistan vielä. Ja MOTD, jos oot löydät mun Skypeen, niin se on MOTD, eikä sä et enää pääse tuonne mun omalle kanavalle, koska siellä ei tule enää uusia videoita. Siinä tuli kanava tosi viimeinen video MC Boy, se viimeinen kanavalla, elikkä siinä oli se viimeinen video. Päivän viimeinen video, eikä sitten suljettiin. Elikkä se oli se makutesti video ja mä enää haluais laittaa linkin description, koska mä en halua enää katsoa mitään vanhoja videoita enää, koska haluan ryhtyä uuteen. No niin. Mä aion sitten vielä vaihtaa mun Iconia myöhemmin, koska mä oon aloittanut sen juuri tänään. Ja kuitenkin kiitos kaikille subscribereille. Muistakaa tilata mun uutta kanavaa tietysti. Ja kertokaa kaikille, että MC Boy siirtyy tällä kanavalla. Ja nyt täällä on yksi ilmoitus englantilaisille, joten jos ymmärrät englantia. This is the English. So guys, Anti-Muslim594 here. Or I will say Minecraft Matrix 7594. So I have something happened to my channel. I'm sorry. I don't use it anymore because I use it aside and I accidentally go it there and then it taken my own channel and I don't know how to take it away from my channel, so I decided to close down my
my channel, and I'm very sorry, all guys, subscribers, that I'll let you down. I'll let you guys down. Sorry, and subscribe to my new channel, and make sure you subscribe me. And I'm going to try to get 15 subscribers, and when I got 15 subscribers, if I got 20 subscribers, I'll make a special. So please comment below if you want what you want on the special video, on the 20th subscriber special. I'm not have no subscribers, but make sure you now subscribe. I'm sorry guys, I'll let you down. So, nyt Suomeen. Elikkä jos puhun siitä spessu-asiasta, eikä tule olemaan spessu, kun mä saan 20 tilaajaa. Muistakaa kertoa vielä mulle, minkä haluat spessuksi. Se voisi olla vaikka haaste, makuhaaste, kaikkea. No, ihan kaikkea mitä haluat. Ei sitten Fortnite Credits, on kauhea. No, kiitos kun katsoitte. Ja muistakaa tilata mun kanavaa. Ja jatketaan vielä. Ja kiitos kun katsoitte. Ja rakastan teitä, jotka tilaa mun kanavaa. Ja siinä kaikki.